Tämä on Suomen halutuin iso auto. Se tarjoaa tilaa aktiivista elämää varten ja tarvittaessa urheiluauton suorituskyvyn. Sen ajonautinto alkaa heti, kun istut ohjauspyörän taakse. Uudet dieselmoottorit tarjoavat parhaiden bensiinimoottoreiden veroisen ajonautinnon. 163 hevosvoiman teho varmistaa erinomaisen suorituskyvyn kaikissa ajo-olosuhteissa. Volvon elektroninen nelivetojärjestelmä tarjoaa ylivertaisen pidon kaikissa olosuhteissa. Tämä auto on luokkansa halutuin Suomessa. Sen palkittu muotoilu, viimeistelyt yksityiskohdat ja eleetön suorituskyky tarjoavat nautintoa kaikille aisteille. Täydellinen vakiovarustelu, johon vain Volvo pystyy. Menestys jatkuu. Suomen suosituin kartanoauto. Ajattele millä ajat. Volvo.